Jukka, sä oot myös maanviljelijä. Mitä mieltä sä oot geenimuunnellusta ruuasta? No sitä vastaan olen kyllä jyrkästi, että siihen leikkiin meidän ei kyllä kannattaisi lähteä ei ollenkaan. Että siitä ei, no ensinnäkään tutkimustietoa ei ole olemassa, mitä se ihmiselle tekee ja miten se vaikuttaa. Mutta kyllä mä mun mielestä siis Suomen nimenomaan se kilpailuvaltti on se puhdas luonto ja puhdas ruoka ja ruoantuotanto. Että jos me siihen nyt sotketaan se geenimuuntelu, niin ollaan turmion tiellä.